Toi on Jussin pellosta toi nainen. Hakeen Anttu Tuomaista uudesta bat-osoitteestaan tissibaarin takaa ja lähdetään Seinäjoen Ilona iloittelupaikkaan. Julkisella tekoverauskeikalla varmaan ihan helvetin kauan sitten. Joten nyt on mukava mennä. Olisiko ollut kökkö open airi? Voi jopa olla. Tänään tuolla hotellilla selät vastakkain vaan ja katsotaan miten käy. Mun mielestä me kyllä jossain on käyty. Ei siis paskoja juttuja tuolla duokovarallilla, ei voi muuta sanoa. Mä juon olutta. Jist. Kaikista parasta on täristä tuo kylmässä röökillä. Se on oikee fiksua. Hölöky kölöky. Semmosissa. Sitten jätkä juo viskiä töissä. This is great. Mikä tämä kaauksen ystävä on? Mikä? Ei jäänyt miesten tuoda Putinkiin tänään vorsilla. They don't make bass drums like they used to. Viikinkityylillä. Kyllä viikinkityylillä pneumat nenälle. Onko pojat soittotaito hukassa vai mikä siellä? Näissä on, voi vittu! Oletkaa hyvä. Hyllytkä. Joka ilta kun lämpu sammuu. Pistettiin puukolla niin vitusti siitä rintalastan läpi, että... Mitäs keikasta dikkas? Ai no. Ai mikki, avaruus oli jo. Spaceman! Orsi. What the fuck? Olemme täällä jo.